Tässä animaatiossa käsitellään onnettomuutta, jossa työntekijä takertui vaatteistaan halkokoneen päätyrullaan. Tapahtumat etenivät seuraavasti. Työntekijä oli tekemässä polttopuita klapikoneella. Tukkien syöttämistä helpottaakseen hän kiilasi klapilla koneen käyttökytkimen ja meni nostamaan puunrankaa päätyrullalle. Työntekijä takertui takistaan pyörivään päätyrullaan ja puristui koneen rakenteita vasten. Työntekijä kuoli tukehtumalla. Paras keino ehkäistä vastaavia onnettomuuksia on varmistaa koneen käyttöturvallisuus. Käymme seuraavassa läpi tärkeimmät vaiheet. Varmista, että hankittava kone soveltuu työhön ja on vaatimusten mukainen. Vastuu koneen käytön turvallisuudesta siirtyy ostotilanteessa ostajalle. Perehdy valmistajan ohjeisiin ja noudata niitä. Suunnittele työ turvalliseksi, sujuvaksi ja työtahdiltaan sopivaksi, ettei työntekijälle tule painetta ohittaa turvalaitteita. Huomioi jo suunnitteluvaiheessa, miten myös häiriö- ja poikkeustilanteissa voidaan toimia turvallisesti. Tee riskien arviointi säännöllisesti ja aina uusille koneille, sekä koneita ja niiden yhdistelmiä tai työtapoja muutettaessa. Ennakoi mahdollinen väärinkäyttö ja varmista, että kone voidaan pysäyttää poikkeustilanteessa. Varmista, ettei koneeseen voi takertua, puristua tai leikkautua. Perehdytä työntekijät huolellisesti ja tee selväksi, että työntekijöiden turvallisuuden varmistaminen on etusijalla. Työn nopeuttaminen tai helpottaminen ohittamalla turvalaitteita tai muulla ohjeiden vastaisella toiminnalla on kiellettävä. Ongelmatilanteessa työ tulee keskeyttää, kysyä neuvoa ja jatkaa vasta, kun se on turvallista. Laadi työpaikalle yhteiset säännöt sekä vaadi ja valvo niiden tinkimätöntä noudattamista. Kannusta ja anna tunnustusta kehitysideoista sujuvan, tuottavan ja turvallisen työn varmistamiseksi.